vaihtunut ja nyt olisi sitten se Suomussalmi-ralli-aika ja pari auto jäi sieltä Tuurista täysin ehjäksi, ei mitään ja vähän vielä tarrojen vaihtua ja... Kuuleekohan täällä muuten mitään? Pystyin laittoa auton käyntiin, kun viemässä tuonne trailerille. Kävelläänpäs vähän tänne. Tuon näköinen himmelihän se nyt sitten on. Ja edelliseltä videolta muun muassa kysyttiin, että milloin isäntä itse ajaa, niin nyt ajaa sitten. Tosiaan minä ja Annika lähdetään tällä valakosella ja toistaiseksi minä vielä ajan. Annika on jo kovasti uhkailu, että hänkin rupeaa ajaamaan, mutta kyllä se sekin päivä koittaa sitten vielä. Täällä on aika kirkas keli. Joo, niin sinne Suomussalmelle nyt lähdetään ja vaihteli renkaita ja Maria vaihteli renkaita ja laittoi sitä omaa autoa. Mä nyt vähän penkkiä säädin sitten siitä, että kun siihen tulee rallikateringi, tai piti tulla rallikateringi Siekkisen Vesa kyytiin Marialle. Se on yksi meistä meidän sponsoreista. Ja mutta hän ilmoitti aamulla 7 jälkeen, että hän on kyllä tosi sairas, että hän ei voi lähteä eikä tavallaan vihtikään lähteä sitten. Niin meillä on vielä auki tämä kartturihomma ja nyt on perjantai päivä 11 aikaa. Ja no, varasuunnitelmia on, että katsotaan sitten, kuka tulee Marian kyytiin loppuselta. Tuonne pitäisi ruveta auto tällä ja laittaa tosiaan vähän lämpenä. Se on ollut niin kuin kaustisen rallin jälkeen, kun se on tuolla tallissa, että se ei ole muuta kuin pesty. Äsken sitä vähän tarkistelin siinä ja sai penkkiä itselleen ja vöitä säätelin ja sillain. Niin jospa se siitä. Minäpäs jatkan touhua, mistä ne pääsis syömään. Eli se on tuossa se lähtö tämän jälkeen. Ei se vielä ole. Se on tuossa. Se lähtö sitten. Tosta lähtee. Tuolla näkyy nyt nuo valot. Eli täällä on nyt näkyvää erilaiset valot, niin siinä pyörii sekunnit nyt koko ajan, niin kohta näkyy, että on 30 sekuntia lähtöä ja näkyvää ei ole mitään välejä. Eli me lähdetään 13.33. Joo. Laitanko mä sen jonneksi? Joo, laitan vaan. 13.33 ja 00. Niin, ei tarvi nollia panna kuin 13.33, eli joo. Sara lähtee 32, oletan. Joo. Ja nyt sä voit kiristää vyöt. Niin, jees. Ylävyöt siitä. Silleen napakasti. Ja tunnustelet vielä, että sulla kypärä ja muut on silleen. Vähän katsot alaspäin. Mm. Sä tunnet, ne ottaa sieltä. Hyvä. Vaan mikki silleen kohtuullisen kohille. Hyvä. Mm. Ja sulla on nyt oikea sivu. Kyllä. Jes. Merkitse itse lähtöaikakortti ja me merkattiin se. Mm-hmm. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Yes. Ja se on tosiaan 7.6 niin asemalle päin käännettäistä. 90. Yes. Ja muuten saa jään arvulta. Ja nyt seuraat tuolta ja laske mulle, sanot sitten kun se on 10 sekkaa, sanot että 10. Ja sitten lähdet laskemaan 5, 4, 3 ja aja. Kyllä. Sitten kun niin kuin tulee se 0. Yes. 1. Aja! Aha. Oikein. Toiva. Vasemmalle menee. Vasemmalle menee, kun sitä nopea pätkää näyttäisi olevan. Oikealle ja vasemmalle luokkaa. Tosi liukas reikas on. Ja suoraan ja kanaa. Loiva on. Tän. Loiva.
asemoiva. Kisan päässä on. Hienosti menee. Alle kolikin saa aseen tosikytti. Onpa hienosti kirjattu tänne. Yes. Sitten oli kummalle päin. Oikealle.
lähelle. Vaan vasemmalta. Ennakko vasen. Nyt on jyrkkä ylitys, niin tulee. Alle 2 kilometriä seuraavaa jyrkkää vasenta. Oho, suoraa. Siinähän ne Sami ja Annika tuli, ne olivat menossa kakkoselle. Joo, niinpä. Täällä vaihdetaan renkaita jo tien päällä. Niin, ne vaihtaa tieten tuohon kakkoselle. Niin. Joku. No ei siinä, jos on renkaita. Olisi meilläkin noita paskoja ollut, mutta... No. Ajateltiin, että no kun ei noita... Turhaan aina roudattu renkaita mukaan ihan liikaa, niin ei me nyt te otetaan. Kyllä me näillä pärjätään. Niin, ykkösellä. Niin, eikö kun kakkosella? Ei, kun eihän me olla vielä ajettu kakkosta. Ei me olla vielä ajettu kakkosta. Miksi mä sitä kohta? Niin. Moro, ehkä tämä puhelin ei ole mun juttu. Onneksi on kartan lukio. Niin. Kuinka pärjäisitkään ilman? Niin. Kato nyt, kun sammukin vielä. 4, 3, 2, 1, mee. Oho, kaartaa vähän vasemmalle sieltä tuolta päältä. Ja kohta tulee risteys oikein, muutama 100 metriä tästä kaartaa oikein. Siinä on ennakko. Oho,
suoraan risteys oikein. Joka oli siellä, minkä perseeseen mä menotti melkein, niin et se oli se 158, mutta ei se ollut. 5, 4, 3, 2, 1, ajaa! Oi vaan oikeeta. Meillä ei oo täällä oikein pitoja, kun tää on joo, ok. Ajat sen nukka jäällä täältä pohjasta. Oikee. Sitten tulee se 90. Ennakko 90. Vasen. Taitaa.
vasen. 90 ja sen jälkeen heti oikea 90. 100 metriä vaan väliä. Tuossa yhden ravan loppu. Anna mennä vaan suoraan on. Miten se voi olla? En mä ymmärrä. Ihan käsittämätä. Kokeile vielä näin nosta. Kokeile vielä nosta! En tiedä, en tajua miten. Sit
sitten sieltä oikea. Mutta mulla ei oo hasku, se vähän vielä hyvin. Oi vittu. Oi miten. Oota vähän hyvä niin pilolle. No joo. Nyt se on tuolla Hansin päällä tuo vyö. Kokeillaanko ajaa? Vasemmalle kaarta. Ja oikealle ylös. Risteys oikea. Mitäpä mä siellä? Nee. Onko konepellin sokat vielä kiinni? On. Tapahtuko jo tosi ylös? Äsken ei ollut. Tosi ylös. Aha.
2, 1, aja! Vasenta näyttäis. Taas pitoo vähän. Oikeelle taitaan. Kahdessa ja metri päässä on tuo rautasilta. Mennään sitä kesken tietysti ja oikealle päin taitaa sitten. Täällä on tää muuta mennä. Rautasilta on. Kastan saajan kääntyy.
kautta kierretään. Vasemmalle nyt. Oikein. Ennakko. Oikeelle. Joo, 17.02 vai 01.54. Nyt on kuule tarkkaa. Yes. Vittu, päästiin maan kaikesta huolimatta. Aina älyty! Mahtavaa. Ei aivan kauhean kauan mennyt. Meillä oli toista minuutin johto mun mielestä. Kyllä. Mutta, let's see. Riittikö se? Niin. Maaliin päästi. Yes. Joo. Tää olis tarras. Tässä oli sitten jonkun verran ohjelma. No niin. Koita saada selitettyä jotenkin ne pahat paikat. Ollaanko menossa? 5, 4, 3, 2, 1. Me.
kaikki kerätä itteensä, että sitten jatkaa. Ja vasemmalle siitä. Ja heti oikein verran. Ja juu. Oikeeta tulee tuolta. Siinä oli rymyämistä. Siinä oli joo. Oi voi voi, saa nähdä, että onko tuolla autossa jotakin. No en mä tiedä. Saa nähdä, tuliko tuon kylykin mitään jälkiä? En mä usko, että tuonne takarenkaisiin. No niin. En tiedä, olihan sillä kyllä aika kovaakin. Oli siinä vähän. Tämä hajo sitten ympäri se kokonaan pelitellä jää se. Niin. Nyt on hyvä jäädä pari kuukauden tauolle. Kun... Niin joo. Uusi puskurikin on jo hommattu. Mä luulen, että sekin on palasena tuolla. No niin. Se on ennakoivaa. Niin. Onko sen tietää, että ne hajuaa? Niin. Tuo on vähän huono, kun menee renkaan tuolle mallille, niin ei pysty niinku tekemään niitä tavallaan niitä luo... Niin kuin siinäkin, kun pyörähettiin. Mm. Ihan normikuntoisella renkaalla, niin ei olisi mitään, niin se sitten yhtäkkiä niinku vaan pyörähti liikaa. Mm. Mutta just niin sen verran, että ei muuta kuin laittaa vielä pakki päälle. Jep. Joo, kamalat kasaan ja syömään johonkin. Meinaa olla nälääkä. EK3:lla päästiin muutama 100 metriä ja en ymmärrä mitä tapahtui konepellillä. Se vaan nousi yhtäkkiä pystöön ja siellä ei nyt, mä en ainakaan käynyt eikä Annikakka. Ja sitä mä ihmettelin, että miksi se ei 100 sen nopeudessa
auennut tuolla siirtymällä EK3:lle, mutta kun ajoit muutaman metrin, niin kärryytit sitä EK:ta, niin sitten... Joo, sitten se oli vaan liikaa se, että se tärryytti. En tiedä. En tiedä, kun mä kiristin, että ne sokat ei pääsis liukuu siellä. Siis kotona jo. Niin joo. Niin mä en niinku... Täsytä. Onkohan se aivan rutuussa toi? Se on aika rutuussa. Kyllähän me toimihan se näinkin, mutta se ei ole enää mikään nätti. Ei. Toki se näyttää ralliautolta, kun se on tota vähän rutaa. Niin. Renkaassakin on lunta varmaan, kun tärisee niin kuin... Mistä sitä olisi tullut? Laijasta laitaa pokkailtiin menemään. Ja siinä tuli kaikkea, että käytiin pikkusen siinä ja sitten tota, mentiin ympäri ja kaikkea muuta. Niin mä menin aivan sekaan, että mä en tiedä mitä muuttaa sanoa mihinkään. Onko sä jossakin vaiheessa sanonut, että hetki mennään, kun mä keräilen ihmiä? Joo. Joo, aivan sanan. Meninkö mä liian lujaa, että sä et no kerenyt? Varmaan joo. Joo. Eipä sinä nyt, siis tommonen kun se onkin koko ajan tämmöstä, niin eihän se nyt tarvikaan puhua mitään, sehän nyt näkee jokkainen jo silmälläkin. Niin. Mutta niin kuitenkin, että... Vähän. No niin. Oi voi. Niin, ja sitten EK4. Siellä olikin runkipaikkoja tosi paljon, oli siellä kyllä kameramiehiäkin tosi paljon, että toivottavasti tuota niin... niin satuttiin kuvia videoihin ja jos nyt sitten jollakin on videoita, niin meille saa lähettää. Minkähän mä sanoisin sähköpostiksi? No varmaan se sun oma sähköposti. Niin. Tai minä tiedä. Semmonen kuin lumisand@gmail.com, niin jos on videoita, niin saa laittaa. Joo. Se oli semmoinen, että laijasta laitaan pongailtiin menemään. Mitä siinä oli EK4:lla muuta? En mä muista enää mitään. Me ollaan niin kauan, siitä on jo niin aikaa. No pyörähettiin kerran ja... Oliko siinä edes porukkaa? Ei. En mä tiedä. Pikkusen siinä risteyksessä tosiaan pyörähettiin, että joutui pakilla käyttää. Ja... Joo. Ei. Siinä ei muuta sillä ollut, mutta että ihan renkaiden takia ne pyörähti vähän liikaa. Mutta ei siinä muuta ollut, kun vähän lumi pölähteli siellä molemmin puoli. Yritin mä jossakin mehtäpätkällä vielä katsoa peilistäkin, että saako meidät joku jo kiinni, kun tuntuu, että me ollaan menty niin hitaasti. Vaikka mentiinhän mennyt reipästä vauhtia, mutta jotenkin... Mentiin, ei se siinä. Hirviäkkiä tulee silmille se, mikä oli se oikeakin, kun sukellettiin, että oli tuulilasi lumeessa. Niin olikin. Se oli niinku ihan... Se oli se leivän runkipaikka tai semmonen. Oli joo, mutta ei jääty kyllä yhteenkään. Sokkona hetken aikaa taas. Tyypillisen tapaan Suomussa oli Salmessa, niin sokkona joutuu ajamaan. Niin, sokkoralli. Ensi kerralla silmät sidottuna. Niin. Ja siis eihän tuokaan, tuohan oli aivan hyvä pätkä tuo EK4. Oli. Eihän siinä mitään, mutta se oli vaan, että kun ollaan nyt 3 EK:ta totuttu ajan lujaa ja loivia mutkia, niin tuo oli nyt sitten sitä sun tätään. Niin, eli tuli vähän hittaampaa. Niin. Ja ei osannut niinku muuttaa rytmiä siihen. Niin jo. Tarvitsi säästää renkoa. Ei, nyt ei tarvitse säästää. Kivi vaan varmaan lentää. Mutta kyllä, niin kuin, mitä siitä tietä kerkesi kattua tuolla, niin... kyllä siellä jotakin osia näkyy. Oli joo, oli kovastikin. Mutta samoissa paikoissa oli joku muukin jo rymyynyt, missä mekin rymyyttiin. Niin oli.
siinäpä niitä kappaleita olikin. Jep. Ja oli niitä siellä jossain pätkälläkin. Niin kuin, että ei ollut edes semmoinen paikka, missä voisi ehkä. Mm. Toki kyllähän niitä varisee sitten pitkin. Niin, että just siellä on tippunut niitä vaan siellä kyyvistä. Maantien kultamassa kylmemän näen, pientareille istumaan jään, ja kuva siirtyy minneeseen, on siis matkaa vieläkin. Sunnuntai aamu ja aloin tutkiin tuota konepeltihommaa, mikä tässä nyt tämän valkoisen auton kanssa sattu, että miksi tuota se konepelti nousi. Ja meillähän on nämä mallia huonot nämä sokaat tässä ja nämä on niinku oikeasti täällä kiinni. Ja lähti se silloin perjantaina, niin tästä puristi, että tämä sokka ei pääse liukkuun tuonne. Nämä on mennyt aivan huonoksi nämä. Mutta nämä on niin tiukat, että ne ei ainakaan nyt lähde. Lähde irti muuta kuin hakkaamalla tuosta. Ja tosiaan nuo on puristettu, että tuo ei pääsisi liukkuun tuolta. Mutta konepelti joka tapauksessa nousi ilmaan. Ja mä luulin, että se on lähtenyt nämä tapit tuolta. Mikä pelti se nyt on tuolla alla. Niin. Luulin, että ne on sieltä tullut läpi, mutta ei ole tullut. Ja nyt mä ihmettelin, kiitos niille Volvo-kuskeille, että miten ne sai nämä kiinni, kun näitä ei nyt saa edes aukikkaan. Kahteen miehen niitä värkkäs, niin kuin videoilla varmaan sitten näkyy. No, täältähän nyt on sitten varmaan saranat nurin niskoon ja tosiaan mä oon täällä kärrysenä vähän ahasta. Tuulilasi on tuolta rikki. Vähän niinku aivan oikeesti ja ei muuten tuohon nyt vielä menis, mutta se on nyt justiin tuossa näkökentässä nuo railat. Että onneksi on auton lasit, jotka vaihtaa mulle lasia sitten. Ja. Mäpä hyppään täältä alas ja varmaan menee selälleenkin täällä jäätikössä. Niin. Marjalle on aina laittanut teipit tähän. Täällähän on samanlaiset. Marjalle on vetänyt tuohon teipi, että ne ei pääsisi. Ja noitakin on puristettu. Puristettu läjään, että ei nousisi, mutta onko Marja-autossa, kun nämä on nyt tänne ylöspäin, niin ne ei pääsiskään sillä lailla nouse. Ja tuossa on tosiaan poikittain nuo. Mulla jäi vielä vähän jopa eturenkaita, mutta jos Marjan renkaita kahtoo eestä, niin nämä on niinku miselinit on aika heikon näköiset. Takana on siellä täällä muutama piikki. Joo, autolla sieltä varmaan saa ja lasi tuohon. Takaluuku aukasin, kun täällä on ollut yöllä lämmitin päällä ja sulannut nuo veet tuohon. Mutta vesireikä oli tuolla jäätynyt, niin se nyt ei oikein kunnolla päässyt sulamaan, mutta jos lähtis pesutalakoisiin tallille ja rupias ihmettelleen kesäkautta. Ajakohan papparainen rollattorilla kahdella renkalla, vai mitäköhän hän teki? Joo, ei täällä ole piikin piikki. Semmonen rallireissu. Kivaa oli Annikan kanssa ja Elinalla oli ollut tosi kivaa. Marian kanssa. Elina oli tosiaan ensimmäistä kertaa rallissa. Ja
Epäilen, ettei jäänyt siihen. Lisää naisharrastajia. Hyvä, kiitos. Tulee. Joo, tosiaan olihan meillä ne uudetkin renkaat, mutta siinä ne on jemmassa. Otettiin silloin pois, ei raskinut laittaa oikeasti niitä. Maria sanoi, että hänellä on puskuri rikki. Ei tullut yllätyksen. No onhan se tuolta rikki. Tännehän on jäänyt vähän piikkeihin. Joo, Piruko tuli nyt pakkanen, niin pystyyköhän tulla yhtään pesemään näitä. Kyllä meni kurakeliksi siellä Suomussalaamella. En tiedä, en ole kahtanut oikein vielä inkaaria, mutta kun vähän pätkää sieltä justin tuo, miten se konepelti vaan auki ja 200 metrin jälkeen. Ja en ole muuten ole vielä kahtanut videota, että en osaa oikein tässä tietää, että mitä siellä rymyytti oikein vähän kumpanenkin sitten. Että Maria nyt hävisi omaan penkaan ajo takia tuota niin. Hävisikö se ykkössi ja jäi sitten kolmanneksi, mutta itsepä ajoo penkka. Omasta sijoituksesta en edes tiedä. Omasta sijoituksesta en edes tiedä, että mitä mulla oli siellä. Ja aikavertailuokkaa ei oikein voi tehdä niin kuin oikein millekään EK:lle, kun siellä oli varoituksia ja ne oli heti voimakkaitakin varoituksia. Mä luulen, että siellä on ihan tie poikkikin, että lähes pysähyksiä ja pitkän matkaa ei ole jo hitaasti. Ja sitten siellä oli niitä tuon tuulilasin takia huomasin tosiaan, että takana tulee auto ja päästiin sen ohi, mutta sillä oli vielä huonommat renkaat kuin mulla. Ja me sitten Annikan kanssa köröteltiin sen perässä muutama kilsa ja viitosella sai vaan törröytellä sen peräänsä. Sinällään meni vähän pieleen tämä päätösralli kummallakin, että mutta se kuuluu lajiin. Nyt ruvetaan vaan vähän. Itse asiassa mä voisin koittaa hakata tuon konepellin auki, tänne sokaat auki. Katsotaanpas, löytyykö sieltä jotain. Pellin auki ja eipä siellä mitään, se on nuo. Mä en kyllä ymmärrä, miksi ne aukes sitten tuo. Oi vittu, täällä on saranan palaset ja kaikki. Kai siellä on akkukin halakin. Tämä ei niinku käsin tässä liiku. No justiin, mutta ei se nyt tuolta pitäisi tulla, mutta se on nyt tullut kuitenkin, ei voi mitään. Tutkitaan. Jos lähtis tallille.